Lappi on minulle kotiseutu, juuret. Lappi on kuitenkin se paikka, joka on ominta ja heti kun Kemiin asti tulee etelästä, niin huomaa, että taivaskin on avarampi ja on helpompi hengittää. Luonnon rauha ja puhdas luonto on ehkä ne ensimmäiset, joihin tänne muualta tuleva törmää. Täällä on hiljaisuutta, joka toisia pelottaa, mutta useampia viehättää. No, Lapissa on tilaa ja Lapissa on turvallista. Mun mielestä kuitenkin lappilaisten elämäntyyliin ja tapaan toimia kuuluu, että naapurista välitetään. Et jos se naapurin talon savu ei näy, niin sitten mennään katsomaan, että mikä sillä on. Meillä on 22 kuntaa ja jokaisessa on vähintään yksi lukio. Peruskoulun ala-asteita on edelleenkin kohtuullisen iso määrä. Se on hirveän tärkeää infrastruktuuria nykyään lappilaisille, että on mahdollisuus koulunkäyntiin omalla paikkakunnalla tai omassa maakunnassa. Oma yliopisto on yli 20 vuotta ja pari kappaletta ammattikorkeakouluja, toinen Kemissä ja toinen Rovaniemellä, joten kouluttautumismahdollisuudet on ihan Lapin läänin sisälläkin varsin hyvät, suorastaan erinomaiset. Täällä on vähemmän yritystoimintaa kuin vaikkapa Etelä-Pohjanmaalla. Eli Lappi on perinteisesti ollut hyvin valtionvetoinen maakunta. Täällä on ollut valtion isoja työpaikkoja, metsätöitä, voimalaitostöitä, kaivoksia. Ja ne ovat sitten vuosien mittaan vähentyneet. Tällä hetkellä Lappi on niin kuin muukin Suomi hyvin palveluelinkeinosta riippuvainen maakunta. Ja palveluista sekä yksityistä julkisista saa suurin osa lappilaisista työssä käyvistä toimeentulossa. Ehkä niistä kuitenkin Lapin erityispiiri on matkailu, koska sen osuus on meillä ollut hyvin tärkeä jo viimeiset parikymmentä vuotta ja sen merkitys on erittäin voimakkaasti kasvanut. 8% Suomen vientitulosta tulee Lapista, joka on suuri osuus, kun ajattelee, että väestö on kuitenkin vain alle 4%. Lapissa on hyvin suurta teollisuutta ja hyvin pientä teollisuutta. Lapissa on 10 000 yritystä noin suurin piirtein ja niistä vain muutamat ovat suuria. Lappihan on aina ollut hyvin kansainvälinen maakunta. Johtuu siitä, että naapureita on kohtuullisen paljon, joka rajan takana löytyy muuta kuin suomen kieltä puhuvaa väkeä, ruotsalaisia, norjalaisia, venäläisiä. Mutta viimeisen parinkymmenen vuoden aikana ehkä kansainvälisyys on tullut vielä voimallisemmin mukaan koko Lapin toimintaan. EU-jäsenyys osaltaan on sitä vauhdittanut. Ja lääninhallitus on ollut ovien aukaisijana oikeastaan koko arktiselle alueelle. Me ollaan yhteistyökumppani 30 muun arktisen alueen kanssa, joka kokoonpanoltaan tuntee nimen Pohjoinen foorumi. Meillähän on enemmän poroja kuin ihmisiä. Et Lapissa on vajaa 200 000 asukasta ja se on Suomen väkiluvusta alle 4% ja tarkoittaa, että täällä asuu noin 2 ihmistä per 4 kilometriä. Lapin lääninhallitus on toiminut vuodesta 1938. Lääninhallitus on perusturvallisuudesta huolehtiva viranomainen, jos sen jotenkin lyhyesti määrittelee. Ja sellaisena minusta sen pitäisi säilyä tulevaisuudessa. Lapin lääninhallituksella matkailukeskusten turvallisuus on yksi painopistealue. Tällä hetkellä voi sanoa, että rajoilla on hyvin rauhallista. Eli me olemme vielä tämmöistä vakavasta ja vaikeasta rikollisuudesta saaneet olla hiukan sivuhuolella, mikä tietysti on hyvin onnellista. Kyllä tällä hetkellä voi vielä sanoa, että Lapissa on kiva elää ja olla. On turvallista.